Kyllä se niin kuin nostaa sitä yleistä vireystilaa ihan selkeästi ja se mikä on ollut semmoinen konkreettinen juttu, niin se on hyvin ravitsevaa, että se vie sitä nälän tunnetta, ettei tule sillä lailla syötyä älyttömästi. Siis painohallinnassa, mulla on paino tippunut varmasti monta kiloa, 5-6 kiloa ihan sen takia, että tietysti liikunta vaikuttaa ja muut elämäntavat, mutta kyllä Activella on hyvin merkittävä osuus siinä. Mä nyt kumminkin 70-vuotiaana jaksan tuolla pelata tennistä noiden 3-40 kavereiden kanssa, niin kyllä sillä on merkitystä tähän yleiseen jaksamiseen ja viihteyteen. Ja työkin on sellaista välillä semmoista, niin kuin konsultilla on, että sitä tehdään joskus melkein yötä päivää, mutta ei nyt enää nykyään niin paljon, mutta kuitenkin niin selvästi vaikuttaa yleiseen hyvinvointiin.